No niin, tuli tähän semmonen ilmiö on, kun ihmisiä aivopestään niin raskaasti täällä valtamediasta. Oltiin tuossa Sain markkinatapahtumassa ja vaimosta sanoi, että siinä se oli varmaan sen lapsen mummo, se oli niin paljon vanhempi. Ranskalaisen päältä kuule niin talouspaperilla pyyhkii suolaa pois. Mutta että voi Herran Jumala, olisi nyt ennemmin jättänyt sen ranskalaisen sille antamatta. Että se ainut, mitä siinä on. Sellainen niin kuin rypsi-rapsi, eli jos käristetty perunanpala. Niin se, mitä ihmisravintoa sitä tarvitaan, niin se on se suola. Se pyyhitään pois ja annetaan se paskanpala suuhun. Hyvin on tää aivopesukone. Kyllä toiminut. Ei voi muuta sanoa. Kyllä ihmisten kannattaa hakea jostakin muualta tieto kuin valtamediasta. Näin se vaan menee.